kaunina muistona kari. Kun soittajan sormista kuulassa. Se polkka täs menneitä mieleen tuo ja se outoa kaiputa rintaan luo. Ei soittaja haitarin soida sua. Säkkijärven polkka. Nuoren ja vanhan se tanssiin vie. Ei sille polkalle vertailie. Sen kanssa on vaikka Mieron tie. Säkkijärven polkka. Siinä on lipplatus laineitten. Siinä on huojunta honkii.